Kiitos kun keskeytit nyt äskeisen esitelmäni. Asus soikoon! Nyt lähtee! Heipä hei ja tervetuloa taas tänne uuden unboxausvideon pariin. Ja tuttuun tyyliin mehän olemme Jimsin YouTube-kanavalla. Tällä kertaa me unboxaamme Asuksen hiirulaisen ja tällä kertaa kyseessä on ROG Gladius 2 Wireless, eli tämän Gladius-malliston, Gladius 2-malliston se langattomampi serkku. Ja me tuttuun tyyliimme avaan tämän kyseisen hiiren teidän pällisteltäväksenne ja katsomme hieman tämän laitteen ominaisuuksia ja sen sellaista, joten käydäänpäs itse asiaan. Noin, ja siitä paketti auki. Otetaan tuolta yläpäästä puukolla hieman, kutitellaan noin. Noin, ja tosiaan täältä voi vielä ihastella tämän tuotteen, jos nyt haluaa kurkata sitä ennen kuin sitä rupeaa unboxaamaan. Tai siis avaa sen kotonaan, ihan sama. Siitä löytyy nyt sitten tuo paketti ja täältä löytyy itse hiiri. Se on vielä nätisti muoveissa ja kiiltää ennen kuin rähmäkäpälät ovat siihen menneet koskemaan. Siitä lisää. Sitten täällä on USB-dongle, wireless döngeli, millä sitten saadaan tämä langaton yhteys tähän kyseiseen hiirulaiseen. Republic of Gamers-pussi, mihin voi sitten tämän hiirulaisen laittaa, kun lähtee lanittamaan tai muuten vaan tykkää ulkoiluttaa hiirtään silloin tällöin. Ja sitten löytyy latauskaapeli, jolla ladataan tämä kyseinen hiiri. Pussukasta löydämme ohjekirjasen. Tämä pitää sisällään niin paljon asioita kuin Quick Start Guide, eli se on siis pelkästään Quick Start Guide, yllättävän paksu sellainen. Meillä on vaihtokytkimet tähän hiireen. Niiden vaihto on yllättävänkin helppoa. Voimme kurkata sen tuossa esittelyvaiheessa. Ja sitten meillä on tietenkin Republic of Gamers tarra, että tämän kun liimataan koneeseen, niin kaverit tietää, että nyt on kova jätkä. Ja ensitöiksemme tutustumme tietenkin tuttuun tyyliin tämän hiiren ulkonäköön. Ja no, tämä nyt ei sinänsä muutu minkäänlaiseksi näistä aikaisemmista ROG Gladius 2 ulkonäöstä. Ei siis poikkea tästä alkuperäisestä ROG Gladius 2 hiirestä, vaan on täsmälleen samanmallinen kuin tämä aikaisempi hiiri, mutta tämä on nyt sitten vain langaton versio siitä. Ja monipuolisena ominaisuutena tämä langattomuus on kahdella eri tapaa yhdistettävissä. Täältä löytyy pohjasta nappula, missä on off tai Bluetooth, jolloin me saamme täältä alkaakin vilkkumaan, että nyt etsimme Bluetooth-laitetta. Ja kun kytkemme sen näille toiselle puolelle, niin tällä hetkellä nyt meillä on käytössä sitten 2.4 taajuus tälle langattomuudelle. Ja muita ominaisuuksia tässä hiiressä on esimerkiksi nämä kytkimet. Tästä löytyy Omronin kytkimet ja ne on vaihdettavissa, jos haluaa tämän napin tuntuman hieman erilaiseksi. Nappeja tästä löytyy sitten nämä tutut ja turvalliset oikea ja vasen hiiren nappi. Rullasta löytyy tietenkin yksi nappi. Tästä päältä löytyy tämä DPI-valintanappi ja tässähän DPIt menevät aina 16 000 saakka. Ja täältä sivulta löytyy sitten vielä 2 kappaletta peukalonappeja. Tietenkin, koska kyseessä on Asuksen tuote, mistä löytyy RGB-lediä, niin tämähän on synkattavissa sitten muiden aura-yhteensopivien laitteiden kanssa, eli nämä valot saa täällä nyt sitten vaihtumaan missä ikinä väreissä sitten haluaakaan, sen sykkivän tai vaihtelevan tai pulssaavan tai tekevän melkeinpä mitään vaan. Eli tästä löytyy nämä valoelementti, löytyy tästä hiiren perästä, jossa on tämä Republic of Gamers logo, sekä täältä löytyy sitten tämän rullan molemmin puolin tämmöiset kaistaleet, missä valot sitten välkähtelee iloisesti. Näitä kaikkia ominaisuuksia, näitä valo-ominaisuuksia ja muita on sitten mahdollisuus muokata tuolla Asuksen Aura-sovelluksella, mistä löytyy sitten omat säädöt niin erilaisiin profiilivalintoihin kuin näiden valojen säätämisiin. Ja tätä kyseistä hiirtähän voi sitten ladata tällä mukana tulleella punotulla johdolla, ja tämä lykätään tänne hiiren keulaporttiin. Noin. Ja näin ollen hiiri on sitten latauksessa.
Hiiren sensorina toimii Pixart 3389. sensori. Kurkataanpa seuraavaksi, miten tämä kytkinten vaisto. Kurkataanpa seuraavaksi, miten tämä kytkinten vaihto onnistuu. Ja kytkinten vaihtohan onnistuu. Tässä kohtaa tarvitsemme, kun haluamme vaihtaa tähän hiiren kytkimet, tarvitsemme hiiren, tarvitsemme vaihtokytkimen ja jonkinnäköisen työkalun, millä sitten hieman purkaa tätä hiirtä, koska se on nyt valitettavasti pakollista. Ja ensi töiksemme käännämme hiiren ylösalaisin. Ja täältä löytyy 4 kappaletta tällaisia kumitutteja. Joudumme nyt valitettavasti käyttämään hieman puukkoa, ja tämä kannattaa tehdä hyvin varovasti, ettei turhaan puukota sitä omaa hiirtään, mutta tämän avulla saa melko paljon helpommin nämä kumitutit, tai ainakin pitäisi saada. Erittäin epäkäytännöllinen by the way tämmönen linkkuveitsi, koska se ei ole millään tavalla pyöreä tai mitään, mikä voisi olla sinänsä hyvä ominaisuus. Ja sieltä kun varovasti tämän otamme irti, niin löydämme tämän hiiren siitä nyt aukinaisena. Tässä myös huomaan sitten samalla, että sieltä löytyy tämän kyseisen hiiren akku. Ja täällä on sitten etualalla nämä kytkimet ja niiden vaihto on yksinkertainen irroitus näin. Ja täältä voi sitten vaihtaa tällaisen eri tuntumalla olevan alkuperäisen tilalle ihan oman mieltymysten mukaan ja maun mukaan. Se vaan lyödään tuohon ja töks. Ja tämän jälkeen tämä koko äskeinen purkuoperaatio tehdään toiseen suuntaan, niin hiiri on taas eheä. Sellainen oli Asuksen ROG Gladius 2 wireless hiiri. Ja eipä tässä tältä erää taas sen kummempaa, joten me palaamme taas jonkin toisen videon parissa, joten se on hei hei!